No niin, eli tervetuloa tähän kokoustallenteeseen. Jostain syystä täällä on jo 20 minuuttia tallennettuna, mutta täytyy sitten vissiin editoida tästä joku aikaisempi häntä niin kuin aikaisemmasta pois. Mutta tervetuloa tosiaan kuuntelemaan näitä FP-Cup Eograd-aiheen näitä pääkonsepteja, että mitä tässä nyt on tarkoitus oikeastaan tällä alustalla tehdä. Eli meillä on tämä HISP-palvelu, eli Highlighting Service for Phenomena, eli mitä mielenkiintoista sieltä näkyy, ja Crowdsourcing Service for Screening the Phenomena of Interest, eli mitä sitten näiden asioiden kanssa joukkoistaan tehdään. Kokouksia tulee tästä tämä suomenkielinen tänään, ja sitten toinen päivä joulukuuta toinen, joka on sitten englannin kielellä. Ja tästä tämä tausta vielä kertauksena, eli meillä on tällä hetkellä Sykessä muutamiakin tämmöisiä palveluita, joiden kautta saadaan joukkoistamisdataa kerättyä. Nyt muun muassa esimerkiksi tämä Järviviki, jonka kautta vaikka näitä pinteleväkukintoja ja niiden tietoja voidaan kerätä ihmisiltä, ja sitten siihen on määriteltynä näitä tämmöisiä niin kuin havaintolähettitoimintoja, joilla niitä ilmoituksia saadaan sieltä maastosta lähetettyä tietyllä tämmöisellä asteikolla, koska näitä halutaan mahdollisimman helposti käsitellä automaattisesti ja toisaalta mahdollisimman helposti yhdistää sitten näihin ja yksilitteisesti näihin kaukoratushavaintoihin, että siellä nyt on sitten eri tavalla vaikka tämä sinilevä tilanne kuvattu tämmöisellä neliportaisella asteikolla. Ja samanlainen neliportainen asteikko löytyy nyt esimerkiksi täältä vesi.fi-karttapalvelusta, eli jos meidän Järviviki on kansalaistieteen tekijöille suunnattu ja tavallaan tämmöisille mökkiläisille ja wikisivusto on vesistöjä koskien, niin vesi.fi on tiedotussivu, jonka kautta saa vaikka näihin vesiasioihin liittyvistä poikkeustilanteista tietoa, taikka josta saa niin kuin esimerkiksi pohjaveden riittävyystietoa ja muuta tällaista, ja nyt huomataan, että nämäkin kaksi palvelua on melkein päällekkäin, mutta aivan ihmiset käyttää näitä eri tarkoituksiin, ja näillä on erilaiset käyttäjäkunnat, mutta sitten siellä on tämmöisiä just esimerkiksi tähän havainnointiin liittyviä asioita, joiden pitää toimia ikään kuin yhteen, ja tämän takia meillä on nyt sitten tehty tämä SitOps-DB-alusta, jossa just nimenomaan näitä kyselyiden järjestämistä, asteikkoja, ohjeistusta ja muuta saadaan sitten jaettua eteenpäin ja muotoiltua niitä kysymyksiä. Ja nyt liittyen nyt kaukokartukseen, niin sillä voidaan myös erityisesti tehdä tällaisia niin kuin palveluita, joissa niin kuin voidaan kysellä sillä tavalla, että okei, nyt meillä on ylilento tuohon ja tuohon aikaan, niin että minkälainen se veden laatu nyt jollakin tietyllä paikalla on, taikka että toimita meille tietoja veden laadusta, niin me vertaamme näihin satelliittikuviin. Eli Syken tavallaan yksi tämmöinen nykyinen ja erityisesti tuleva vahvuus on sen, että näitä voidaan yhteiskäyttää, näitä satelliitista ja maastosta kerättäviä tietoja. Ja tähän niin kuin tätä SitOps-DB-tekniikkaa on nyt sitten optimoitu. Eli meillä on nyt tässä esimerkkinäkymä siitä widgetistä, jolla näitä satelliittikuvatietoja kerätään. Ja sinne on tehty tämmöinen esimerkki ilmoituspalvelu, jossa kerätään tietoja, että minkälaisia asioita näet satelliittikuvalta. Tämä on nyt siis jotain sellaista, mitä FP-Cup-hankkeessa tullaan kehittämään eteenpäin ja asentamaan nyt sitten tarkkaan käytettäväksi. Ja tässä on niin kuin palvelussa on tietysti kaksi puolta sillä tavalla, että joku lähettää täältä näitä tietoja ja sitten toinen palvelun puoli, että joku vastaanottaja lukee niitä tietoja. Tämän HISPin idea kärjistäen on se, niin että kun joku on bongannut, että siellä nyt on jotain mielenkiintoista tapahtumasta, niin me voidaan ilmoittaa, että paitsi että siellä on satelliittikuvalta löydetty sameuskohde, niin me voidaan arvioida, että onko se nyt resuspensiota vai ruoppaustyötä. Ja nämä tämmöiset alustavat luokitteluthan on hyvin mielenkiintoisia sille datan käyttäjälle, niin että itse tästä kuvasta niin maallikko ei välttämättä tiedä, että mikähän tämä nyt mahtaisi olla. Että onko se nyt sameutta vai onko siellä ehkä jotakin levää, vai onko siellä mahdollisesti jotain niin kuin humusperäistä ja tavallaan suovetta, joka sitä veden laatua muuttaa. Ja HISPin
keskeinen idea on sen, että ihmiset, jotka tietää tämmöisistä asioista, voi ilmoittaa, että miten ne siellä kuvalla näkee. Ja sitten kun mietitään, että mitenkä se sitten, kuinka paljon sitä pitää tietää, niin se on oikea ja hyvä kysymys. Eli ideana on, että HISPillä, että erityisesti satelliittikuvaoperaattorit, eli sykkeen nämä ihmiset, jotka niin kuin, näitä asioita täältä niin kuin, työkseen havainnoi, niin voi tämän kautta ilmoittaa, että tällaista täältä nyt sitten nähtiin. Mutta se ei suinkaan poissulje sitä, että siellä voisi olla myös esimerkiksi firmoja, jossa joku käy lävitse sitä tosivärkin satelliittikuvavirtaa tai tulkittuja esimerkiksi nyt vaikka ISI-kuvia, joita joku on hankkinut ja pistänyt sitten sitä dataansa niin kuin esille, niin että sieltä nämä niin kuin käyttäjät voi sitten ilmoittaa, että okei, me tarjotaan teille nyt tällainen linkki, joka tässä on esimerkiksi tänne tarkkajärjestelmään, jossa kerrotaan ja zoomataan niin, että sieltä löytyy nyt sitten tuommoinen satelliittikuva, jossa nyt on se ruoppauskohde. Ja me niin kuin, että tämän etsinnän voi tehdä siis joko syken tavallaan tuotannon puolen ammattilainen tai sitten joku firmoista tai syken ulkopuolella oleva myös tämmöinen ikään kuin ilmoitus ja tavallaan tulkintapuolen ammattilainen tai sitten niin esimerkiksi, koska tiettyjä juttuja sieltä näkee suhteellisen helposti, niin sieltä voidaan antaa tämä mahdollisuus myös ihan tavallisille joukkoista tulle henkilöille sillainen, että jotka osaa näitä jollakin tavalla tulkita ja sitten rakentaa tähän semmoista laadunvarmistusketjua, että sieltä otetaan virheelliset havainnot pois, taikka sen havaintotiedon mukaan selvitetään, että onko tämä nyt havainto nyt tullut, sanotaanko, luotettavan oloisesta lähteestä vai onko tämä nyt ihan vaan jonkun random käyttäjän ilmoittama asia tästä. Eli me tehtäisiin tämmöistä rakenteista tietoa, jolla niin kuin meillä ei olisi enää kuvaa, jota katsoa, vaan meillä olisi se katsottu kuva, johon on linkki ja johon on sitten luokittelu. Ja tässä kohtaa tuolla ajan hetkellä oli tämmöinen vaikka nyt ruoppaustyö. Ja nyt tällaisen rajapinnan, tämä siis julkaistaisiin niin kuin avoimeen rajapintaan, jossa on määrittelyt, että mitä siellä nyt oikeastaan mikin numeroarvo tarkoittaa, niin tämmöisen ympärillä voidaan rakentaa lisää automatiikkaa, että sieltä voisi lähteä automaattisesti vaikka twiitti, kun siellä on tietyn tyyppinen luokka löytynyt, taikka siellä voisi olla tekoälyjärjestelmä, jota koulutetaan sen perusteella, että mitä sieltä nyt ollaan oikeastaan ilmoitettu. Tai siellä voi olla jopa tekoälyjärjestelmä, joka niin kuin tuottaa näitä ilmiöiden havaintoja ja sitten joku laadun varmistaisi sitä tämän avoimen datan rajapinnan kautta, että mitä sieltä nyt oikeastaan tulee, koska näissä joukkoistetuissa tiedoissahan on vähän semmoinen ongelma, että jos joku joukkoistettu havainnoitsija havaitsee, että kaupungin kadulla kulkee tiikeri, niin se tiikeri on erittäin väärä havainto, tai sitten se on erittäin mielenkiintoinen havainto, ja se on aina vähän tämmöinen tulkinta ja niin kuin arviokysymys sillä, että kuinka paljon siihen kannattaa luottaa, ja samoin niin tämän validointidatan kanssa on ehkä vähän sama asia, että jos siellä on niin kuin ammattilaishavaintoja muutama, taikka sitten hyvin suuri määrä jotain tämmöistä puoliammattimaista, taikka jopa ihan harrastelijadataan, että minkä se vaikutus- ja opetus tavallaan kyky on niin kuin näistä kaikkein ikään kuin paras. Ja nyt tämä on se oikeastaan se kaikkein keskeisin juttu, mitä me tällä koko FPCUP EOCRAD-hankkeella pyritään edistämään, on sen, että me saataisiin näitä tulkintoja ja havaittuja ilmiöitä täältä ensinnäkin esitettyä, että meillä on satelliittikuvilta, jota on julkaistu esimerkiksi syken rajapintoihin, niin että siellä on jotakin kohteita, joita kannattaa nyt katsoa, ja ne tulisi sieltä niin kuin yksi selitteisen selkeästi niin kuin näkyville. Ja sitten toinen asia, mitä tässä halutaan tämän päälle rakentaa, on tämä, että nyt kun sieltä tulee ilmoitus, että tässä on jotain mielenkiintoista, niin tähän ilmoitukseen voitaisiin jollakin tavalla reagoida. Esimerkiksi sillain, että joku käy katsomassa sen ilmoituksen ilmoittamaan paikan ja arvioin, että oliko tämä totta vai ei. Onko toi nyt
näyttääkö toi nyt ruoppaukselta vai ei, vai onko jotain muuta, taikka hankkii jostakin lisätietoja, niin että onko siellä nyt esimerkiksi ruoppaukselle lupa ja liittyykö tämä jotenkin siihen tämä ilmiö, taikka sitten niin, tällaisia prosesseja, jossa esimerkiksi kun joku käy tekemässä jäätilannehavainnon järven laidalla, niin sen jälkeen joku katsoisi satelliittikuvalta sillä, että mitä se nyt oikeastaan näyttää, ja sitten jos siellä on näkemisen arvoinen satelliittikuva, niin se yhdistäisi tähän ensimmäiseen havaintoon satelliittikuvan. Taikka sitten toisinpäin, että joku havaitsee vaikka satelliittikuvalta, että nyt jäät on lähtemässä, niin sitten sieltä joku paikallinen kävisi varmistamassa, että onko tämä nyt totta, mitä tapahtuu esimerkiksi kuva-alan ulkopuolella, jos kuva-alalla on rajallinen koko, taikka jos meillä on tämmöistä dataa niin kuin tässä vedenlaatupuolella, niin että meillä on vain optista dataa, niin että mitä tapahtuu niiden pilvien alla. Ja tavallaan saataisiin tämmöistä niin kuin joukkoistamisjuttua tähän, ja tässä on nyt tosiaan vähän ikään kuin kaksi erillistä palvelumoodia, tämä HISP, eli tiedoksi, ja sitten tämä XEPin, eli toimeksi. Ja nämä on sitten rakennettu tämän SitOpsDBn päälle tai kavulla, että näitä voidaan sitten niin kuin käyttää erilaisissa järjestelyissä. Nyt tärkeä piirre tästä hommasta, tämä on siis myös yhteiskehityksen alusta. Eli nyt tällä hetkellä nämä palvelut on nimetty HISPiksi ja XEPiniksi, ja tämä on myös semmoinen ikään kuin kehityksen kohde, että näitä voidaan paketoida varmasti myös pikkusen eri tavalla, jakaa niitä vähän eri tämmöisiin niin kuin kokonaisuuksiin ja muuta, että täällä on mahdollista myös nimetä ja ajatella tätä palvelupolkua, että minkälaisessa kohdassa sitä tiedon, niin kuin ympäristötiedon arvoketjua tätä nyt sitten tehdään, millä porukalla, mitä toimintoja sinne tarvitaan ja mahdollisesti myös tällaisia, että kun yritetään motivoida vaikka vapaaehtoisia käymään katsomassa niitä tiettyjä ilmiöitä, taikka mahdollisesti teetetään ammattilaisilla erilaisia toimenpiteitä tässä, niin että kun, ja sitten periaatteessa jälkikäteen lasketaan niin, että kuinka arvokasta tietty homma oli, niin sillä voidaan rakentaa hyvin erilaisia näitä paketteja. Tämä niin kuin, ikään kuin palvelumuotoilupuoli tässä on vielä myös auki, ja se tulee jäämäänkin auki tavallaan tämän EOCrowdin lopussa, koska tämä on oikeastaan paikka, jossa nämä ensimmäiset työkalut pistetään tämmöiseen kunnolliseen jakoon. Meille tulee jonkin verran teknistä dokumentaatiota, että kuinka tämä homma toimii, ja sitten mitä tässä niin, niin kuin, miten tätä ikään kuin käytetään, mutta suinkaan ei ole tarkoitus tyhjentää tätä pajatsoa vielä tällä kertaa, vaan tästä se homma vasta lähtee, ruvetaan miettimään, että minkälaisia esimerkiksi palvelusopimuksia näiden ympärille voidaan tehdä taikka antaa, taikka minkälaisia sitoumuksia ihmisiltä voitaisiin pyytää esimerkiksi erilaiseen niin kuin, ilmiöiden seurantaan, mitä siellä oikeastaan voi tapahtua. Esimerkiksi tässä XEPinissä on suunniteltu nyt ikään kuin yksi tämmöinen seurantakiinnostuksen malli, jota toi toteuttaa nyt sitten tämä, niin kuin tämä meidän demokin tuolla, niin siinä on lähtökohtana, että kun jotain asiaa, havaintoja tehdään jossain, niin sitten samanlaisia havaintoja voitaisiin tehdä lyhyen aikaa lisää validoimaan toisiaan, sitten pidettäisiin vähän taukoa, ja sitten tavallaan tämmöisenä samankaltaisuusaikana sen validointiajan jälkeen, ja sitten uudelleen havainnointiaikana voitaisiin niin kuin ryhtyä taas keräämään sitä dataa uudestaan, mahdollisesti jopa niin kuin käynnistään uudelleen tämän saman syklin, niin että meillä tulisi tämmöistä niin kuin jatkuvaa havainnointia tästä hommasta. Ja nyt jos me halutaan järjestää jotakin tämmöisiä palveluita, niin me ehkä myös haluttaisiin kuulla, että onko siellä paikan päällä joku, joka tämmöistä haluaa oikeastaan sitten toteuttaa. Siellä saattaa olla joku, jota kiinnostaa niin kuin vaikka sen, että okei, jos meidän kyläyhdistys tekee tässä osuutensa, niin miten se osoitetaan, että me ollaan hoidettu hommamme. Siellä saattaisi jossain vaiheessa olla jopa niin kuin liiketoimintaa, jossa niin kuin näitä erilaisia kriteereitä voitaisiin laskea näistä, että onko se nyt homma hoidettu riittävällä tasolla, koska näitä erilaisia pyyntöjä saattaisi tulla paljonkin. Ja sitten se oikeastaan se kysymys on se, että mikä niistä on tärkein
itselle ja mikä niistä on tärkein sille pyyntöjen esittäjälle. Ja siinä tulisi varmasti jonkinnäköinen valintaprosessi sillä, että minkälaisia juttuja tässä nyt sitten haluaa tehdä, niin että olisi mahdollista tehdä erilaisia Pokemon Go-tyyppisiä pelejä esimerkiksi, niin että sitä pelattavaa siellä riittäisi, ja toisaalta niin, että olisi niin kuin aktiviteettia tarjolla, mutta toisaalta niin kuin olisi sillain, että siitä voisi niin kuin valita semmoisia, joita oikeastaan itse on eniten kiinnostunut tekemään. Ja tämä oli oikeastaan tämä yleiskysely sillä. Onko tässä vaiheessa semmoisia asioita, joita joku haluaisi kysyä tai niin kuin kommentoida jo nyt? Tämähän oli vähän tämmöistä osittain tutun kertausta. Te olette nähneet tämän saman esityksen pätkän aiemmin, mutta nousiko tässä vaiheessa vielä kommentteja? Voi nostaa kättä sieltä. Niin eipä vielä taida tulla. Sitten ajattelin, että käydäänpä lävitse tarkemmin tätä HISP-asiaa ja minkälaisia uusia piirteitä tähän niin kuin on mietitty tehtäväksi. Elikkä ideana tässä HISPissä on nimenomaan se, että sieltä satelliittikuvien puolelta ilmoitettaisiin, että täällä nyt on jotain mielenkiintoista tapahtumassa. Ja nyt mitä voisi oikeastaan, siellä voisi paikan päällä käydä varmistamassa näitä asioita ja siellä voisi ehkä sitten käynnistää näitä seuraavan vaiheen juttuja. Eli tämä HISP on se, josta tämä homma tavallaan alkaa. Ja idea siis tosiaan on, että meillä on tähän tämmöinen avoin rajapinta, jossa niin kun, annettaisiin tämmöisiä mielenkiintoisia pointteja, joissa niin kun on joku semmoinen mielenkiintoinen ilmiö, ja johonka sitten reagoidaan. Ja tähän niin kun, on nyt sitten uutta kehitystä meillä Sykessä ollut, ja tämä on nyt se tällä hetkellä noudatettu suunnittelusuunta, että meille tulisi tämmöisiä center point-tietoja, joihinka sitten lisättäisiin ja sidottaisiin tämmöisiä yksinkertaisia pieniä ilmoituksia siitä, että okei, nyt meillä on mielenkiintoinen kuva ja sitten sillä on esimerkiksi sameuteen liittyviä piirteitä taikka esimerkiksi klorofyllimääriin liittyviä piirteitä. Ja meillä olisi tämmöisiä niin kuin, rakennetta, että me ensinnäkin niin, osoitettaisiin tietty paikka, aika ja näkymä, josta tämä bongaus on tehty, mutta myös linkki siihen datasettiin jollakin tavalla, josta niin kuin, tämä koko laskenta on tehty. Eli kun meillä on tarkkaan visualisoitu jokin juttu, niin me päästäisiin joko sen tarkan tai muuten kautta niin käsiksi siihen itse dataan, mitä tässä nyt on tulkittuna, koska sen tulkinnanhan voi tehdä hyvin monella eri tavalla. Ja osittain tämän homman ideana on, että sitä tapaa tavallaan parannetaan. Ja sitten meillä olisi tämmöinen yksi ikään kuin runko tai juuri viittaus tässä HISPissä, jossa nyt olisi, että siellä nyt oli jotain mielenkiintoista ilmiötä tällä tietyllä alueella ja sitten tähän ilmoitukseen linkitettäisiin lisää kuvauksia, että tässä nyt oikeastaan se sisältö on tätä ja tuota, koska usein siellä samalla kuvalla ja alueella tapahtuu montaa erilaista asiaa. Ja sitten ideana olisi myös sen, että tämä niin kuin, tämmöinen tietynlainen keskipiste voisi toimia myös sitten sille maan päällä ja merellä tapahtuvan havainnon ja selvityksen tämmöisenä niin kuin keskipisteenä sillä, että jos siellä paikan päällä pyydetään tekemään jotain, niin me tässä myös kerrottaisiin sen, että mikä se on se alue, joka siinä voisi oikeastaan tapahtua. Ja nyt asia, jota en tähän kirjoittanut auki, mutta joka kannattaa siis huomata on se, että kun me katsotaan satelliittikuvia, niin sehän on periaatteessa aikakone, eli me katsotaan aina pikkusen taikka paljonkin taaksepäin historiassa, eli se tulkittava kuva voi olla se puoli tuntia vanha, taikka pari minuuttia vanha eilisen kuva tai sitten viime vuotinen kuva. Ja HISPin ideana on se, että siellä niin kuin voidaan osoittaa mielenkiintoisia juttuja myös historiallisista asioista. Eli kun sieltä niin kuin kerätään
erilaista tietoa, niin tällä voitaisiin sitten osoittaa myös, että kaivelkaapa muistiinpanoista, että olikohan mahdollisesti tuolloin tuolla alueella liikkuneella jokin erityinen havainto jostakin erityisen mielenkiintoista jutusta, taikka sitten, että siellä niin kuin huomataan, että viimevuotisessa jossakin kuvassa oli mielenkiintoisia asioita, että käydäänpä lävitse vaikka lisäsatelliittihavaintoaineistoja ja sitten niin kuin tehdään niistä uusi satelliittikuvatulkinta ehkä jostakin muusta satelliittikuva-aineistosta, taikka sitten esimerkiksi, jos meillä on ohjelmoitavia niin kuin havainnon tekopaikkoja, niin meillä voisi olla tällaista, että nyt tuossa Centerpointissa on asia, joka olisi kiinnostavaa saada kuvattua lähiaikoina, ja tästä lähdettäisiin jalostamaan niin kuin tämmöistä tietoa, että okei, tuohon haluttaisiin sitten niin kuin ohjelmoitavaksi jokin vaikka nyt ice eye-kuvaus, ja me ehkä jotenkin määriteltäisiin sillä, että minkälainen sillä ehdoilla sitä voidaan sieltä kuvata sillä, että mikä siellä nyt on tilanne, että onko nyt se, että avoin sekki on kourassa, niin että hankkikaa se data, mitä tunnette tarvitsevanne, ja kustannuksista 5, vai onko siellä jokin tällainen, niin että meillä on jokin tietty havainto kuota tai joku tällainen, jota sitten niin kuin jollakin älykkäällä tavalla yritetään sieltä sitten määritellä. Nyt siis huomataan sillä niin, että kun siellä on usean toimijan ympäristö, niin että siellä myös niin kuin täytyy huomioida sen, että näitä eri tila- ja organisaatioita voi olla paljon, ja siellä voi olla ihan yksittäisiä ihmisiäkin, jotka saattaisi olla kiinnostunut ilmoittamaan, että tästä olisi hyvä saada kuva, ja sitten sitä kalliin kuvan maksajaa ei sitten löydykään ihan heti, jos ei tästä hommaa ole järjestelty tämän ikään kuin ympärille kunnolla. Mutta siis meillä olisi tämmöisiä mahdollisuuksia niin kuin osoittaa niitä kiinnostuksen alueita, ja se on nyt, mikä se konsepti oli, niin se on tässä kaikessa yksinkertaisuudessaan, että meillä on paikka, sen ympärillä on niin kuin alue, jossa on niin kuin suunnilleen se ilmiö. Ilmiöthän nyt yleensä jotain eivät ole pyöreitä, eli siis se on vähän tämmöinen, että tämä on enemmän semmoinen, että minkä kokoisessa kuva-alassa tämä nyt oikeastaan tämä ilmiö näkyy. Ja sitten näitä kaikkia, jos siellä on nyt vaikka joku öljyvana tai joku muu, niin sitten sen, vaikka nyt tämmöinen digitoitu havainto siitä, että miten se öljyvana siellä nyt kulki ja minkälainen kartalla näkyy, niin se on sitten tähän liitettävä havainto, mutta tässä on se suunnilleen se paikka. Ja sitten niin toinen juttu, mitä meillä nyt on, että kun me esimerkiksi viitataan tarkka näkymään, niin me oikeastaan otetaan sieltä keskipiste ja sitten tämä niin kuin tietyn tyyppinen ikään kuin tämä envelooppi tästä, että minkä alueen kuvia tässä nyt on, että me voidaan määritellä myös tämmöinen toinen säde, joka on siis, että kaikki mitä siinä kuvalla nyt oli silloin tulkinnan aikana, niin se oli tuon säteen sisällä. Tässä nyt on esimerkkinä vaikka nyt tämmöinen, että meillä nyt olisi tuolla joku mielenkiintoinen veden sameuden ja tämän humuspitoisen veden virtaama juttu, jossa nyt havaitaan erilaisia jyrkkiä veden laadunvaihteluita ja muita. Tämä on tässä aiheessa kiinnostava kuva. Toinen kiinnostava kuva voisi olla vaikka joku tämmöinen osittainen lumen sulamisalue, taikka siellä voisi olla esimerkiksi satelliittikuvalta havaittu tulva-alue tai joku muu. Eli siellä nyt on jotain, johon me halutaan tämmöistä niin kuin attribuutiotietoa lisätä, niin oikeastaan me viitataan siellä niin kuin tämmöiseen niin kuin alueeseen ja paikkaan, jossa niin me oikeastaan halutaan tallentaa itsellemme ylös tämä niin kuin tietty kuvan otos, jossa niin kuin sitä juttua niin kuin tapahtuu, ja sitten meillä olisi täällä käytettävissä muutama kappale tämmöisiä niin kuin etäisyyksiä siitä pisteestä, jonka ympärille tämä nyt sitten kartalla niin kuin luotaisiin, ja idea nyt olisi sillain, että se me voitaisiin niin kuin tavallaan tähän referenssiin nyt sitten linkata samalta alueelta toisen tyyppisiä temaattisia karttoja, tulkintoja, taikka me voitaisiin antaa tämä kuva-alan data nyt sitten vaikka jollekin koneoppimisjärjestelmälle tulkittavaksi, että okei, tätä alueelta pitäisi se ilmiö nyt sitten löytää, joka yleensä ei ole semmoinen yksittäinen pikseli eikä välttämättä semmoinen
tietty tunnistettava, että tuo kunta kyllä, tuo toinen kunta ei, eli semmoinen ennalta määritelty alue, jota me seurattaisiin, vaan että siellä on nyt tämmöisiä erilaisia kiehkuroita ja sävyn muutoksia ja muita tämmöisiä, ja tietysti näihin muutokseen ja ajankohtaan liittyviä asioita, että tämä kuva versus joku toinen kuva, niin siitä nähdään nyt sitten jokin ilmiö, joka sieltä pitäisi löytää. Ja näitä sitten niin voitaisiin sitten niin kuin käyttää sitten tämmöisenä niin kuin vaikka nyt sen tweetin pohjana yksinkertaisimmillaan tai sitten sen koneoppimisjärjestelmän niin kuin apuna. Ja tähän on tehty vähän tämmöistä määrittelytyötä, että siis periaatteessa noi äärimmäiset pisteet siitä kuvan envelopista, jos se esimerkiksi siinä koordinaatistossa on tämmöinen suunnikas se kuva, niin olisi sitten nämä alueet, että meillä on aina se tietty paikka, johon me viitataan, ja sitten meillä on kaksi näitä tämmöinen minimirange ja maksimirange, joiden avulla me voidaan esimerkiksi määritellä tällaista, niin että okei, tuon pisteen ympäriltä ne maastohavainnot pitäisi esimerkiksi saada tuon minimirangein sisältä mieluiten ja maksimirangein ulkopuolelta, me ei olla niistä niin kuin lainkaan kiinnostuneita tähän havaintoon liittyen. Ja sitten me saataisiin tästä myös sitten näitä muita tämmöisiä viittaustietoja, joilla niin kuin voidaan etsiä dataa sitten eri aineistoista ja tehdä sitten näitä tämmöisiä erilaisia niin kuin määrittelyitä siitä, että minkälainen kuva ja miltä pointilta se kuva pitäisi ikään kuin saada sieltä haettua. No niin, tässä sitten siirrettiinkin jo tähän XEPin puoleen, mutta kuinka tästä vaiheesta varmaan on pohdittavaa nyt sitten näistä asioista. Haluaisiko joku kommentoida, kysyä jotain, mainita? No, minäpä kysyn teiltä. Onko teillä tällaiseen ilmiöiden viittaamiseen niin näitä satelliittikuvilta, niin kun tiedossa on joitakin muita tämmöisiä standardeja tai menettelyitä, joita niin kun toivoisitte, että tässä hommassa tuettaisiin tai haluaisitte tai mietitte, että voisi olla fiksua tukea tai joka on teknisesti olemassa? Jos nyt ajatellaan vaikka niiden koneälyjärjestelmien opettamista tai muuta tällaista. Voin silleen kommentoida. En ole itse ohjelmoija, niin en niin syvälle pysty menemään, mutta mitä juteltiin avoin ry:n ohjelmoijien kanssa, niin pitivät hyvin mielekkäänä ja semmoisena monipolvisena mitä just äsken näytit, että siinä on aika hyvä kokonaisuus ja näin niin kuin sitten ihan vaan avoin ry:n muiden juttujen kannalta, niin tokihan tällaisia asioita esimerkiksi metsätuhojen seurannassa ja tosi moneen niin kuin ihan toi varmaan sama logiikka kyllä soveltuu, että joo. Ei mulla teknisempää kommenttia en osaa antaa. Joo. Mites onko Patineolla tästä vaikka Aisailla toiveita tai vastaavia referenssejä vastaavasta tekniikasta? Pakko sanoa, että ei suoraan niin kuin nyt heti tunneelleen, mutta täytyisi vähän tutkia. Joo. Kysellä tuo sisäisesti meiltä. Joo. Näihin joo. Jaana, kerro vaan. Joo, ei mulkaan sama vastaus valitettavasti kanssa, että ei tule nyt ihan suoraan itsellä tietoa, mutta voin toki vähän kysellä, kun on vähän näihin ilmasto- ja muihin asioihin tai teemoihin kanssa tehty näitä ratkaisuja ja käytetty eri standardeja. Niin, mutta siis ajatuksena pidän tätä oikein hyvänä lähestymisenä, tätä, mitä esittelit äsken. Joo. Tämä siis periaatteessa nyt perustuu näihin samanlaisiin kansalaishavaintojen määrittelyjuttuihin, mitä tuolla näette näitä koodeja vilkahtelevan, niin nämä on suoraan sieltä meidän SitopsDB-alustalta, jossa voidaan niin kuin määritellä tämmöisiä kysymyspattereita, eli tämmöisiä ilmoituspalveluita, jotka avoimen rajapinnan avulla voidaan sitten
ottaa käyttöön erilaisissa järjestelmissä, ja niillä on tämmöinen versiointi mukana, ja tähän liittyy niin semmoinen teksti, joka on tarkoitettu esittelytekstiksi, sellainen teksti, joka on tarkoitettu tämmöiseksi niin kuin havainnoinnin ohjetekstiksi, ja sitten siellä on tämmöinen alert, eli varoitus, taikka sitten siellä voi olla niin kuin esimerkiksi joku lukuarvo tai muu, ja tämä on se tämänhetkinen teknisen käsittelyn tapa. Niin, ja tietysti sitten tähän yksittäiseen attribuuttiin liittyy tämän, että se voi olla joku tuommoinen stringi, tai sitten se voi olla suoraan numero. Nämä on pistetty stringeinä ihan sen takia, että niin siellä saattaa olla tarvetta syöttää vaikka erilaisia noita yksiköitä sen luvun mukana, tai tällaista, että sitä voidaan sitten käsitellä helpommin, mutta se voi olla myös niin kuin numero, taikka sitten siellä monet näistä jutuista, esimerkiksi se luokittelu, että sitten kun me ilmoitetaan, että sillä kuvalla näkyy nyt toi niin kuin tämmöinen ruoppauskohde, niin se voi olla tämmöinen signival list -tyyppinen, eli sieltä valitaan vain yksi, taikka sitten siellä voi olla samalla painoarvolla useampia tapauksia, että sieltä samalta kuvalta näkyy nyt vaikkapa, täältä kuvalta näkyisi niin humuspitoista vettä, kirkkaampaa vettä, sameampaa vettä tai tämmöistä sekoittunutta vettä ja veden raja, ja nämä on nyt semmoisia ikään kuin aliilmiöitä, mitä tässä kuvassa nyt tavallaan olisi bongattu. Ja tämä on nyt se tämänhetkinen niin kuin tapa määritellä tätä, mutta ja sinänsä niin näitä ehkä voi olla toisenlaisiakin, mutta nyt tämä esittelyaineisto, mitä mä tässä näytän, niin on tulossa siis avoimeen jakoon tässä tämän toisen päivän jälkeen, ja sitten niin kuin kiinnostaa kovasti, niin että onko vastaavia kehitystöitä muualla sillä tavalla, että päästään tekemään asioita, jotka olisi sitten yhteen toimivia, niin että ehdoin tahdoin ei tehdä ihan omaa järjestelyä, jos on muuallakin vastaavia tai sitten toiveita nimenomaan siihen, että miten tämä teknisesti haluttaisiin järjestettävän, mutta tämä on nyt se tapa, jolla tämä ainakin saadaan tehtyä. Ja nyt kun me päästiin, niin ehkä tästä esityksestä jäi se ilmeisin kohta pois, että meillä on siis tämä SitopsDB-alusta, jolla näitä kysymyksiä ja attribuutteja voidaan näille nähdyille jutuille asettaa. Eli siellä voi olla erilaisia tapoja tulkita, että mitä sameusilmiötä tässä nyt olikaan, tai minkälaisia levälauttojen tai sinilevän tai fytoplanktonin ilmiöitä me nyt oikeastaan nähdään tätä kuvalta, ja mitä me siellä ikään kuin tulkitaan nähtäväksi, ja niitä on sitten mahdollista määritellä sinne alustalle. Mutta asia, mitä sinne alustalle on myös mahdollista tehdä, että kun siellä sinne antaa yhden ilmoituksen, niin se saa aina tämmöisen ID-numeron. Tätä ID-numeroa voidaan myös käyttää yhtenä attribuuttina seuraavassa ikään kuin tämmöisessä kysymyspatterissa, eli viitata siihen niin kuin havaintoon. Ja nyt nämä ilmoitukset ei ole pelkästään niin kuin havaintotietoa, vaan sinne voidaan määritellä myös asioita, kuten esimerkiksi seurantapaikka. Eli me voidaan esimerkiksi määritellä, että okei, nyt meillä on tämmöinen niin kuin satelliittikuvalta tehty havainto, ja nyt me haluttaisiin, niin kuin, että täältä tietyltä ilmiöltä nyt ruvettaisiin keräämään tietoja, niin me voidaan määritellä, että tuo keskipiste on nyt sitten vaikka seurantapaikka, jonka ympärillä me haluttaisiin sitä tietoa, ja sitten tämä jompikumpi näistä rangeista olisi se maastossakin oleva tavallaan etäisyys, tuolla etäisyydellä tästä paikasta, niin voidaan tai haluttaisiin kerätä sitä tietoa niitä alueita, joille se on niin kuin relevanttia. Ja tämä on nyt se, jota vähän tähän avoin omavin tekemään demoon on jo vähän niin kuin näytiksi ja kokkeeksi pistetty. Ja muita asioita, mitä sinne voidaan määritellä, on esimerkiksi erilaisia tämmöisiä malleja silleen, että kuinka se seurantakiinnostus muuttuu, taikka sitten tällaisia malleja, niin että okei, minkälaisia asioita tästä nyt halutaan niin kuin seurata. Ja näitä kaikkea kutsutaan annotaatioksi, ja sitten annotaatioon liittyy kaksi semmoista ihan keskeistä muuta piirrettä. Niin kuin annotaatiota on myös sen, että kun meillä on tullut se yksi havainto, niin me viitataan siihen havaintoon ja kerrotaan, että oliko se meidän mielestä oikein tai väärin.
Ja sitten kun näitä tämmöisiä arvioita, että oliko se nyt oikein tai väärin, tulee tarpeeksi, ja varsinkin jos tuntuu olevan sillain, että se on nyt niin kuin väärin, niin yksi annotaation muoto on niin kuin tämmöiset kuratointipäätökset, eli niin kuin nyt otetaan tämä ilmoitus pois yleisestä jaosta, koska siinä on nyt jotain juttuja, jonka takia sitä ei pitäisi niin kuin yleisesti käyttää. Eli tyypillisesti se saattaa olla vaikka väärin, taikka että siellä on joku tämmöinen luokitteluvirhe, taikka se on jopa sillain, että se syöttäjä itse on havainnut, että hetkinen, että tuo aikaisemmin syöttämäni tieto ei pidäkään paikkaansa. Mutta siellä voi olla myös tämmöisiä tietoja, niin että tämä jostain syystä niin on esimerkiksi luottamuksellinen jokin havainto, mitä sieltä nyt on tehty, ja sitten me ei haluta kaiken kansan ikään kuin näkevän ja viittavan siihen, taikka tämmöistä, että sillä voidaan niin kuin tehdä asioita myös niin kuin poissa julkisuuden valokeilasta. Mutta niin se keskeinen juttu, mitä tässä EO Crowd-hankkeessa halutaan tehdä, on nimenomaan tämä julkisuuden valokeila sillä, että joku haluaa tehtäväksi jonkinnäköisen toimenpiteen, kun on tehty esimerkiksi tämmöinen ilmoitus siitä, että satelliittikuvalta on löydetty jotain mielenkiintoista, eli pyyntöjä tälle joukolle, ja tämä joukko ei tarkoita nyt pelkästään ihmisiä, vaan yrityksiä, jotka niin kuin, voi pistää sitten niin kuin, tavallaan omia palveluitaan sen perään, että kun tämmöisiä pyyntöjä tulee, niin sitten näihin ruvetaan reagoimaan. Ja sitten tässä on nyt niin kuin, lyhyesti selitetty sitä, niin että mitä ne nyt yleensä tämmöiseen HISPiin liittyvät ilmiöt olisivat, eli havaitse paikan päällä se tapahtuma, joka on ilmoitettu EO-datassa. Taikka sitten, että kun siellä on esimerkiksi ilmoitettu, että nyt tuolla alueella on satanut lunta, niin käypä mittaamassa, että minkälaisia piirteitä sillä nyt on. Taikka käypä ottamassa vesinäyte alueelta, jota tämä koskee, eli tsekkaamassa. Taikka sitten siellä voi olla kolmas vaihtoehto on tämmöinen, että nyt kun me ollaan kertaalleen havaittu satelliittikuvalta jotain ja sitten tulee taas pilvistä, niin olisi tämmöisiä, että me voitaisiin niin kuin, järjestää niin, että sinne paikan päälle tulisi sitten niin kuin havaitsija niin kuin katsomaan, että vieläkö se juttu on siellä, vaikka meillä ei ole sitä satelliittikuvaa. Ja voisi olla ehkä syytä niin kuin, ehkä sitten tilata se satelliittikuva vasta sitten, kun niin se homma on ikään kuin ohitse. Eli me voitaisiin tavallaan ohjata sitä havainnointia siellä niin kuin näitä kahta juttua yhdistämällä. Ja tämä niin kuin HISPin käyttö siihen, että validoidaan sitä satelliittikuvaa juttua, on tietysti aika suoraviivainen. Peipsjärvelle tulee tällainen yksi esimerkki ensi kesäksi, ja sitten niin Suomessakin oli muistaakseni puhuttu niin kuin tavallaan, että mitä juttuja tässä nyt voisi olla, mutta tämä on nyt vähän auki sillä, ja sitten me ollaan käsitelty siinä erityisesti näitä vanhoja datoja, että tavallaan meillä voi, kuten sanottua, HISP voi laukaista asioita myös ikään kuin koskien sitä historiallista dataa. Sitten niin tämä niin kuin, laadun varmistusasia on nyt tässä tietysti niin kuin ihan se keskeinen, että me voidaan niin kuin, tehdä tämmöisiä erilaisia validointihavaintoja, joissa niin kuin, esimerkiksi toivotaan mahdollisimman paljon niitä havaintoja siltä alueelta juuri silloin, kun se satelliittihavainto on tehty. Ja tähän nyt on, että jos se satelliittihavainnon ajankohta tiedetään etukäteen, niin sitten tätä voidaan järjestää vähän toisella tavalla, että meillä nyt on tuolta alueelta tulossa vaikka sarkuvaa niin kuin vuorokauden kuluttua, niin nyt jos se pistää Twitteriin, niin ihmiset pääsee sinne paikan päälle jo valmiiksi sinne, koska jos meillä on niin kuin tavallaan tämmöinen tieto, että nyt puoli tuntia sitten jostakin otettiin satelliittikuva ja me ollaan itse vaikka veneen kanssa satamassa, niin sitä kestää varmasti jonkin aikaa ennen kuin siellä paikan päällä ollaan havaitsemassa. Sitten toisaalta meillä on tämä juttu, että tasajako ei ole taktiikkaa, eli meidän ei pitäisi niin kuin pitää tätä maksimikiinnostusta yllä jatkuvasti, eli tavallaan tämmöinen niin kuin samankaltaisuusaika, jolloin asiat on luultavasti suunnilleen samalla tavalla kuin ne oli sen satelliittikuvan ottohetkellä tai silloin validointiaikaa, niin että silloin ei haluttaisi sinne niin kuin
vaivata porukkaa silloin just sinne, vaikka järjestelmät sinänsähän antaa mahdollisuuden toimittaa koska tahansa, mistä tahansa niitä havaintoja. Ja sitten oleellista sitten tälle näille niin kuin jatkon järjestämisille on tämä, niin että jos meillä on tämmöinen reobservation time, eli meillä on tarve tehdä niin kuin havaintoja niin kuin uudestaan ja myöhemmin, että miten tämä niin kuin määriteltäisiin. Ja sitten niin tässä oli tästä triggeröintipuolestakin niin kuin tämmöinen pidempi selitys, ja tästä on nyt voisin oikeastaan näyttää, täällä oli no ehkä mä käyn nämä nopeasti vielä lävitse ennen kuin katsotaan tuota kuvaa, niin meillä olisi niin kuin mahdollista tehdä tätä toisinkin kuin tällä HISPillä, eli meillä on vaikka, jos siellä on joku tekee maastohavainnon vaikka lumipeitteestä tai jäätilanteesta tai tulvasta, niin tämä johtaisi siihen, että sieltä sitten ruvetaan niin kuin käynnistämään satelliittihavainnointia. Eli se voi tosiaan toimia tähänkin puoleen, taikka sitten niin kuin se action voi olla jotakin muuta kuin havainnointia. Siellä voi olla, että esimerkiksi jos satelliittipuolella havaitaan, että joku tie kaipaisi aurausta, niin sitten joku voi lähteä auraamaan sitä tietä. Ja tämä nyt avaa sitten tietysti ihan uudenlaisia käyttötapauksia tähän, että jos ei se ole niin kuin pelkästään seurantaan tai maastomittauksiin liittyvää niin kuin asiaa. Ja sitten erityisesti tässä kannattaa nyt huomata, niin että niin, tämä meidän jo aiemmin demoama systeemi periaatteessa mahdollistaa tämän, että meillä on se, että jos joku tekee jäähavainnon, niin se triggeröi pyynnön saada lisää niitä jäähavaintoja. Eli sama asia haluttaisiin vaan lisää. Taikka sitten on mahdollista, että kun joku tekee jäähavainnon, niin se tarkoittaa sitä, että jonkun pitäisi harkita sitä satelliittikuvan tilaamista alueelta tai erityisen satelliittituotteen laskemista tai jotakin muuta tällaista. Eli tämä on mahdollista kanssa. Ja sitten niin, näiden aikajuttujen avulla ja tavallaan se säännöllisen seurannan avulla olisi mahdollista tehdä näitä tämmöisiä niin kuin seurantarutiineja, mutta tämäkin on vähän sellaista, että sitä ei välttämättä sykessä ole sitä viisautta, jolla tiedetään, että minkälaisissa tapauksissa tämä kannattaa käynnistää ihan kaikista havainnoista jostakin. Sanotaan nyt sinileväkukinnasta ei kannattaisi varmastikaan kovin massiivista seurantaa aloittaa, mutta jostakin tietyistä, ja se ehkä olisi hyvä niin kuin olla hallittavissa sen, että minkälaista asioista tämä niin kuin halutaan sitten tehtävän, ja varsinkin jos näillä halutaan sitten saada aikaiseksi jotain sellaista, että niin kuin se kansalaishavainnoinnilla pyritään tuottamaan just tietynlaista palvelua ja tietosettiä ikään kuin siihen yleiseen käyttöön. Mulla on tuossa toi demo, jota mä ajattelin näyttää, mutta tämä on niin kun ihan vaan tiedoksenne, että nyt tällä hetkellä niin täällä on niin kun, tää XEPin on järjestetty tässä demossa siis sillä tavalla, että meillä on jokin havainto, joka näitä juttuja käynnistää paikoilla, jotka on erikseen määritelty, ja sitten sillä niin kun, niillä paikoilla on nyt sitten määritelty, että jos täällä nyt tehdään tämän tietyn tyyppinen juttu, niin sitten toisen tyyppinen juttu kiinnostaa tällä tietyllä annotointihavainnoilla annettuna. Eli siis siellä on jo olemassa tällä alustalla vähän niin kuin esimerkkiä siitä, että miten tämä homma voisi toimia. Ja sitten tällä hetkellä se tekee siis tavallaan sellaista, että sitten kun tapahtuu jotakin tämmöisiä asioita, joita täällä on niin kuin määritelty, niin sitten etsitään sillä, että oliko näitä, laukasiko tämä havainto jonkin tyyppisen niin kuin tämmöisen seurantailmiön täältä. Ja nyt mä näytän teille sen. Missä se nyt olikaan? Tämän mun esimerkin. Tässä nyt kun mä otan sitä esimerkkiä esille, niin on hyvä aika esittää kysymyksiä tai havaintoja tai toiveita. Olkaa hyvä. Mia täällä kysyy
en niin tästä teknisestä puolesta tiedä, mutta jäin miettimään sitä, että kun tästä tavallaan niin kuin tietystä havainnosta lähtee triggeri, joka lähtee niin kuin sisäänpäin hakemaan lisätietoa siitä aiheesta ja ilmiöstä, niin onko niin kuin, miten niin tota sitten taas tähän liittyy se, että jos se ilmiö aiheuttaa niin kuin toimintaa periaatteessa jossain liiketoimintaympäristössä tai tavallaan joka reflektio sit vaikuttaa siihen, että tehdään vaikka joitain päätöksiä tai edellyttää jonkin tyyppistä toimintaa tai on kiinnostava tavallaan sille yleisölle tai kohderyhmälle, niin onko siinä jotakin ajatuksia? Joo, ehkä toi on asia, jota mä ehkä tarpeeksi korostanut, että periaatteessa, mitä siellä meidän alustalla on, niin siellä on näitä erilaisia lomakkeita, jonneka voidaan periaatteessa kuka tahansa voi ilmoittaa, että tuossa on semmoinen seurantapaikka, joka mua kiinnostaa. Periaatteessa kuka tahansa voi ilmoittaa sillä tavalla, että nyt sille haluaisin näistä tarjolla olevista palveluista haluaisin pistää tällaisia tollaisen niin siihen siksi kiinnostuksen kohteeksi. Ja voi määritellä jopa itse tämän niin kuin mallin, eli siis tämä niin kuin koko ketju on ikään kuin joukkoistumista varten osapuolella käytössä. Eli Syke voi määritellä niin kuin omista toiminnoistaan lähtien sen, että okei, nyt kun tapahtuu tällaista, niin pitäisi tapahtua tuollaista. Sitten siellä saattaa olla joku avoin map, joka miettii jotakin vaikka nyt jonkun vaikka maatyypin kosteuden havainnointia, joka pitää tehdä paikan päällä pienessä piirteessä ja muissa, niin sitten se olisi se avoin mapin homma pistää se tavallaan se seurantakiinnostusilmoitus tuonne esille, ja sitten se sama ilmoitus olisi tuolla niin kuin yleisesti nähtävillä, ja siihen voisi periaatteessa vaikka nyt sitten joku sanotaan nyt vaikka Spatineo, jos sen jollakin asiakkaalla sattuu olemaan joku tämmöinen palvelu, johon liittyy jotain niin kuin maan kosteuden mittausta, niin ehkä sinnekin voitaisiin sitten pistää jotakin, joka reagoisi sitten tähän yleiseen pyyntöön. Eli idea on se, että tässä näitä toimintaketjuja voidaan julkaista tällä ikään kuin yhteisesti tehtäväksi. Mutta tähän ei siis tietenkään tarkoita sitä, että niin kuin tavallaan näihin, niin kuin, tämä on sitä, tällä ilmoitetaan sitä kiinnostusta, mutta pyytäähän aina saa, se on sitten kysymys sillä, että vastataanko siihen, eli niin, se ei velvoita suoraan ketään toimimaan tällä tavalla, taikka sitten, että jos siellä on nyt, niin kuin, että vaikka joku ilmoittaa, että täällä nyt olisi kiinnostavaa tehdä jotain tällaista, niin sitten se saattaa käynnistää jossakin organisaatiossa jonkun sisäisen ikään kuin prosessin, jossa siellä tehdään sitten jotain muuta ja sitten sillä alueelle tehdään sitten jotakin, esimerkiksi joku sanotaan vaikka jäätien kunnon tarkastus tai joku tämmöinen ihan niin kuin heittona mahdollisuutena, että mitä se voisi olla, joka sitten on ihan jonkin toisen organisaation omaa toimintaa. Esimerkiksi viranomaisethan ei koskaan sanoisi, että nyt se jäti on turvallinen ja näin poispäin, mutta siellä saattaisi olla joku toinen porukka, joka tämmöisiäkin uskaltaisi sitten jollakin omalla palvelutasolupauksellaan tehdä. Eli niin tavallaan reagoisi vaan ilmoituksiin ja tietoihin, mitä tässä on yleisesti, ja sitten ne tekisi omaa toimintaansa sen pohjalta. Vastasinko suunnilleen siihen, mitä kysyit? Joo, ehkä joo, tämä oli ihan kiinnostava jää miettiä. Eli periaatteessa tapahtuu niin kuin hakutoiminnolla. Että jos meidän bisnekseen liittyy vaikka nyt tämä jäätie, niin ja sitten että tavallaan se edellyttää kuitenkin meidän organisaatiolta tai joltain, jonka kanssa me tehtäisiin yhteistyötä, tietoa siitä, että miten tämä järjestelmä toimii ja osaisi tavallaan määritellä sen haun sillä tavalla, että se potentiaalisesti tuottaisi meille niin kuin oikeaa tietoa. Mutta sitten jäi miettimään vielä sitten sitä, että jos ajattelee vaikka, että meillä nyt puuttuisi joku tietty olennainen vaikka tieto tästä jäätiestä ja meillä olisi niin kuin esimerkiksi intressi sitten tosissaan saada se tieto selville, niin onko joku, että me voidaan niin kuin jollain kannustimilla, jos se niin kuin tavallaan yhden palikan täydentyminen auttaisi meitä niin kuin tekemään vähän isomman potin niin kuin omassa toiminnassa, niin
että me voitaisiin vaikka näitä jollain kannustimilla houkutella ihmisiä tekemään tai saada tekemään tai toimeksiantona tavallaan tietenkin voidaan tehdä, mutta tavallaan se tulisi niin kuin tämän järjestelmän kautta, jolloin se palvelisi myös sitten muitakin. Joo, nimenomaan tämä S-malli on se, jolla toi voidaan järjestää, eli siinä voidaan niin kuin, lasketaan ikään kuin yksiselitteinen luku, joka olisi sen niin kuin, tarjoajan arvioin, että mitenkäs kiinnostavaa tämä nyt tästä automaattisesti laskien oikeastaan on. Siitä on, niin kuin, mä en tänään ajatellut mennä siihen hirveän syvälle, mutta niin, sinne on tehty tämmöinen, mä voin jotain juttuja sieltä vaikka näyttääkin tässä, mutta siis mä ehkä näytän mieluummin ensin tuon tämän demon. Joo, ja hyvä niin kuin, tavallaan sellaisella periaatteellisella tasolla, niin se on hyvä. Kiitoksia. Joo, mutta siis periaatteessa siellä on se yksi luku, joka tavallaan kertoisi sen tarjoajan kannalta sillä, että kuinka kiinnostavaa tämä juttu on. Se luku voidaan skaalata sitten joksikin semmoiseksi prosentiksi, jolla me saadaan sitten tämä havainnon tarve määriteltyä pieneksi tai suureksi, eli 0-100%, ja sitten se S voi olla lukuarvona ties mitä. Ja sitten niin voi olla jossakin, että se meillä on ihan lineaarinen kuvaus siitä S-arvosta ja sen muutoksista sitten euromääriin, taikka kuten sanottu, kun me tehdään täällä havaintoja, jotka liittyy toisiin, tai kun tehdään toimenpiteitä, jotka liittyy johonkin tiettyihin ilmoituksiin, niin tämän S-mallin avulla niitä voidaan jälkikäteen laskea, että okei, kun se triggeröinti tapahtui ajan hetkellä kello 12 ja sitten tämä tehtiin kello 13, oltiin vielä validointiajan sisällä ja se kiinnostus oli ehkä sitten niin kuin vaikka nyt semmoinen niin kuin nouseva, että se oli siinä vaiheessa tietyssä pistemäärässä, niin sitten se havainto saa tietyn pistemäärän verran niin kuin arvoa. Ja sitten se arvo voidaan jossakin vaiheessa muuttaa sitten, niin kuin, että nyt kerättiin 10 000 pistettä ja se vastaa esimerkiksi 100 €, tai sitten jossakin toisessa yksikössä vastaisi jotain muuta. Eli sen päälle voidaan niin kuin määritellä näitä euroja, mutta tämä järjestelmä suoraan ei niin kuin ole sitoumus siihen, että joku vääntäisi pisteet euroiksi tai oikeasti sitten niin kuin käyttäisi sitä dataa ja muuta. Tämä on vaan semmoinen alusta, jolla näitä niin kuin voidaan esittää. Mutta ja mitä sen käyttö vaatisi, niin kuin on tietysti sen, että siellä on se API-tekniikka käytössä. Eli niin kuin meillä on siellä porukalla, joka näihin reagoi, niin ne osaa lukea näitä rajapintoja ja kääntää ne sieltä ja tulkita sen, että mitä sieltä ne eri luvut tarkoittavat. Se on hyvinkin tämmöinen tekninen vaatimus. Se ehkä suurempi niin kuin, pohdinta, mitä siinä nyt olisi sen, että minkälaisella funktioilla nämä niin kuin S-arvot siellä oikeasti sitten muuttuu. Ja sitten niin toisaalta, että mitä niin kuin tavallaan niille varsinaisille käyttäjille kerrotaan, jos tämä on semmoista arvoa, jota niin kuin tavallaan tuottaja kertoo näille erilaisille tiedon käyttäjäorganisaatioille, jotka pyörittää sitten näitä mobiiliaplikaatioita, esimerkiksi sitä Pokemon Go:ta sillä tavalla, että onko se suoraan se sama pistemäärä, minkä saa tuosta laskelmasta sen niin kuin se käyttäjälle annettu pistemäärä vai onko se jotakin muuta. Kuten huomaat, tämä XEPin, niin tämä pistelaskujuttu menee nopeasti aika niin kuin helposti monimutkaiseksi, mutta siellä on tiettyjä tämmöisiä niin kuin yksinkertaistettuja tuksia, joita sinne on niin kuin tavallaan tehty ja kokeita, joissa me ollaan esimerkiksi tehtiin tämmöistä havaintokoetta täällä Viikin alueella, jossa sitten laskettiin lopulta sillä, että miten tällä saadaan laskettua niitä pisteitä ja saatiin me sitten tuotettua niitä pistearvoja sitten erilaisille jutuille tässä niin kuin ja erilaisille havaitsijoille. Mutta siis tämä meidän, ja sitäkin tavallaan tehtiin itse asiassa tämä seurantakiinnostusdemon avulla, mutta tämä on siis yksinkertaisimmillaan siis tavallaan tällaista, että me ollaan määritelty tänne muutamia havaintopaikkoja, joista me ollaan toivottu järvien vedenlaatutietoa. Ja tuolta mä voin pistää tänne nyt sitten tämmöisen testi, havainnon, että meillä tässä demossa siis, kuten huomaatte, tänne tulee tämmöinen alue, että tässä on se range, mistä äsken oli puhetta, että tältä alueelta pitäisi saada näitä havaintoja, ja sitten sieltä voidaan lisätä sinne havainto. Me pistettiin, minnekäs se nyt pistettiinkään, se oli
sitten voi laittaa sen sijainnin sallia. Joo, mutta mä en ehkä halua pistää sitä tänne viikkiin, vaan niin tätä pistää, katsotaan nyt, että mä olin siis toi havaintopaikka, joo, tänne alueelle, niin jos tämä demo menee hyvin, niin täältä pannaan tämmöinen, että pannaan tänne testi, niin mä saan sen tuolta datasta poistettua helposti. Tämä on siis demosysteemi, niin nyt kun sen testin sinne niin kun lähettää, niin se periaatteessa sitten muuttaa täällä nämä silleen nyt demoilmiö tee tehtäväänsä, mutta ups, pistin väärälle järvelle sen. Vaan pistetään tuosta tänne näin. Täällä on nimittäin tämmöisiä, jotka on sitten näitä tehtiin tavallaan tämmöinen kuvitelma, että jos meillä nyt olisi vaikka AIS-AIN kaltainen järjestelmä, jolla me tilattaisiin tällä näitä niin kuin havaintoja, niin että miten se voisi oikeasti toimia, niin Elikkä kun me siis hitaus liittyy vähän myös siihen, että nyt sen pitää käydä lävittää aika monta tämmöistä havaintoa, mikä siellä niin kuin on tuonne järjestelmään muuten tullut, että tämä on asia, joka voidaan järjestää paremmin, mutta kuten huomaatte, niin siellä on nyt niin tuli tämmöinen ilmoitus, että nyt olisi kiinnostavaa saada niin kuin lisää niitä havaintoja, kun sinne annettiin yksi havainto. Elikkä tavallaan täällä nyt niin kun se pistemäärä nousi, eli lukema nousi, ja nyt siis nämä molemmat, tai siis seuraavakin havainto olisi niin kun arvokkaampi, koska siinä on jo olisi jo kahden havainnon ikään kuin setti, mitä siellä nyt oikeastaan on. Ja toisaalta meillä sitten olisi niin kun mahdollista niin kun reagoida näihin sitten tämmöisillä toisilla pyynnöillä, joissa niin kun täällä niin kuin voidaan ilmoittaa, että onko havaintoja hankittu, tai sitten toisaalta, että halutaanko niitä tilata jostakin. Ja ehkä niin kuin on selkeämpää, kun katsoo niin kuin esitystä, niin ehkä katsoo näitä, mitä täällä nämä palvelut oikeastaan siis tekee. Eli sinne olisi mahdollista näiden käyttäjien määritellä paikkoja, joista näitä havaintoja tehdään. Ja tämä määritelty paikka nyt voisi olla esimerkiksi tämmöinen, niin kuin se HISPin center point, että tuolla nyt on tehty satelliittikuvalla jotakin havaintoja tai muita. Ja sitten niin, me määriteltä sillä lailla, että siellä olisi niin kuin paikka ja tyypit sillä lailla, että mitä kaikkea havaintoja sieltä toivotaan. Ja sitten malli sille, niin että mitenkä se niin kuin seurantakiinnostus nyt tässä muuttuu. Nyt jos te menette katsomaan myöhemmin tätä samaa demo-juttua, niin joidenkin päivien kulua, tai siis itse asiassa huomenna se on jo muuttunut taas niin kuin vihreäksi toi, eli siellä on hyvin vähäinen se datan tarve siellä niin kuin Ivalossa, kun niin siitä olisi ikään kuin aika kulunut jo siitä niin kuin edellisestä ilmoituksesta, eli se niin kuin tavallaan saadaan muutettua sitä niin kuin tätä S-mallia sitten niin kuin aikaa myöten, ja sitten me niin kuin voidaan niin kuin määritellä sen, että mikä
sen tämän aikasyklin sieltä sitten niin kuin laukaisee sillä, että esimerkiksi jos niin kuin sen aikasyklin laukaisee samanlainen havainto kuin mistä me ollaan kiinnostuneita, niin se havaintosykli alkaa toistaa sillä itseä, että sieltä pyydetään jäähavainto, ja aina kun sieltä tulee jäähavainto, niin se aloittaa sitten tämmöisen niin kuin toiveen, että tulisipa sieltä kohta taas jäähavainto, eli kuten sanoin, että nyt huomenna se olisi jo siinä niin kuin similariteettivaiheessa, eli se, sieltä on juuri tullut se jäähavainto, ja sitä ei haluta sitä heti sitä uutta havaintoa, mutta pari päivää sen jälkeen siellä olisi taas punainen kohta, koska sieltä haluttaisiin ikään kuin uutta jäähavaintoa. Ja nämä on siis kaikki näitä API-rajapintapalveluita, eli jos joku haluaisi tehdä tähän vaikka tämmöisen palvelun, että nyt niin tästä tulisikin sähköposti, tekstiviesti, jonkinnäköinen WhatsApp-viesti tai vastaava, niin se olisi mahdollista, jos joku haluaa pistää sen rajapinnan päälle palvelu, jossa sitä havaintoa ei ilmoitetakaan tuommoisella verkkokäyttöliittymällä, vaan siellä olisi vaikka puheohjattu joku käyttöliittymä, niin se on mahdollista tämän systeemin kanssa myös. Ja ne kaikki menisivät tuonne samaan paikkaan, ja ikään kuin eri palveluntarjoajat voisivat toimia ikään kuin tämän saman palvelutarpeen ympärillä. Ja sitten se homman iso ydin, nyt ajatellen, että Sykeä ja muitakin tämän avoimen datan käyttäjiä olisi, että sitten sinne avoimeen dataan kertyisi lisää niitä havaintoja ja ilmoituksia, että okei, nyt täällä on tapahtunut tämmöistä ja tämmöistä. Ja täällä olisi myös tämmöistä muuta mielenkiintoista juttua, että esimerkiksi näitä niin kuin seurantapaikkoja, että jos jossakin käydään katsomassa vaikka vedenlaatua, niin siellä saattaisi ehkä joku käydä tekemässä jonkun muunkin havainnon, sillain, niin kuin vaikka tsekkaamassa, että okei, kuuluuko nyt niin kuin vaikka, jos jollekin turvetuotantoalueella on annettu jotakin pöly- tai hajurajoituksia niin kuin jossakin tavallaan ehdoissa, niin joku voisi käydä tekemässä juuri sillä paikalla sen samaisen havainnon, joten ne tulisi vähän niin kuin samoista paikoista. Ja me voitaisiin niin kuin saada tämmöistä yhteistoimintaa niin, että eri asioissa toimivat ihmiset toimisivat vaikka nyt samalta paikoilta, jolloin sitä dataa olisi helpompi yhteiskäyttää. Ja jokaiseen tuommoiseen niin kuin data pointtiin, niin sieltä tulee niin kuin automaattisesti semmoinen tieto, että millä API-avaimella se on lähetetty, eli jokaisella näillä niin kuin dataa tänne järjestelmään tuottavalla pitää olla oma API-avain. Sen saa Sykeltä helposti, ja siinä siis tarvitsee käytännössä nyt vaan sitoutua siihen, että neuvoo havaitsijoitaan, että niin kun sinne tulisi niin kun hyvälaatuista dataa, ja jos sieltä tulee huonoa dataa, niin yrittää tehdä jotakin asialle ja pitää sen, että siellä ei nyt mitään hävyttömyyksiä tai virheellisiä havaintoja niin valtavasti tulisi. Ja sitten jos tulee tietoa, että joku havainto on virheellinen, niin sitä sitten ilmoitettaisiin meille, että me voidaan sitä ylläpitää. Mutta tällä hetkellä vielä ei ole esimerkiksi tämmöisiä niin kuin joukkoistetun virheen korjaamisen palveluita tai pyyntöjä olemassa, että niitä tavallaan tämmöistä XEPin touhua, jossa jotakuta pyydettäisiin käymään lävitse näitä ilmoitettuja niin kuin pintalevän havaintoja ja varmistamaan, että oliko siellä pintalevää vai ei, niin semmoista tällä hetkellä ei ole. Tämä on semmoinen, joka meillä saattaisi olla ensi kesänä, riippuu nyt vähän kuinka se järjestely sitten tehdään. Ja sitten niin mainitsin, että tässä vanhassa systeemissä on omat puutteensa, niin täällä olisi niin kuin jatkossa suunnitteilla tämmöisiä muutamia ikään kuin parannuksia tähän sillä lailla, että me voitaisiin osoittaa ensinnäkin tästä Triggered Response Indication to Monitoring Interest, tarkoittaa siis suomeksi sitä, että me voitaisiin osoittaa järvi, että juuri tuolla alueella nyt niin kuin meidän mielestä jokin on triggeröitynyt, että tuonne voitte laskea niin ne S-lukemat, että sitä ei tarvitse sen ikään kuin käyttävän palvelun itse hakea niistä muista tiedoista sillä, että mitä siellä nyt oikein on, vaan siellä olisi niin kuin tämmöinen selkeä ohjaus, että tuossa on nyt se juttu ja tuolla se on ikään kuin voimassa, ja sitten kun se ei enää olisi voimassa, niin se otettaisiin vaan pois ikään kuin avoimesta datasta tämmöinen ilmoitus, eli sitten niin meillä olisi selvästi osoitettuna paikka, missä niitä S-lukuja kannattaisi laskea. Meille voisi tulla tämmöinen
niin kuin, indikaatio sillain, että jos siellä on joku, joka haluaa niihin juttuun osallistua, että se voisi kertoa, että nyt tämä Ivalon paliskunta niin, voisi ottaa tämän alueen nyt sitten niin kuin seurattavakseen. Ja sieltä voisi joku ajatella, että okei, nyt jos se pistemäärä tällä tietyllä tavalla laskettuna tässä tietyssä hommassa ylittää vaikka tämän, niin sitten niin ei odotella enää, että sinne joku spontaanisti lähettäisi jonkun tiedon, vaan että sitten sinne menee joku paikan päälle esimerkiksi katsomaan. Taikka tämä voi olla nimenomaan se kohta, jossa niin kuin, joku sitoutuu siihen, että nyt täältä haluttaisiin niin kuin satelliittikuva. Ja sitten se saa maksaakin X10, 100 tai 1000 euroa. Taikka meillä voisi olla joku valmiiksi neuvoteltu diili, johon sitten viitattaisiin siinä, että nyt tuossa on se piste, josta niin kuin niin kuin se satelliittikuvan tilausprosessi niin kuin lähtee. Ja sitten me voitaisiin tämän API-avaimen perusteella selvittää ja sitten erilaisten pseudonymisointitietojen avulla selvittää sitä avaimesta datasta, että nyt siellä taustalla oikeasti on joku, jolla on niin kuin komentovaltuudet ja tilausvaltuudet ja muuta tämmöistä, että tämä homma saadaan käynnistettyä, vaikka niin kuin periaatteessa kuka tahansa niin kuin voi näihin osallistua. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että samaa alustaa voisi käyttää ikään kuin useampi toimija. Nyt tässä vaiheessa on varmasti hirveästi kysymyksiä, niin tässä vaiheessa ajattelin, että voitaisiin siirtyä tämmöiseen ikään kuin ensin tämmöisiin yleisiin teknisiin kysymyksiin ja sitten ehkä pohtia sitten vaikka nauhoituksen jälkeen sitten, jos on tämmöisiä ihan tarkempia ideoita ja muita. Mitäs tämä kuulostaa vaikka Aisain korviin, tämä tämmöinen touhu? Joo, siis kuulostaa hyvin, miten sanoisin, potentiaaliselta, kyllä ja niin kuin mä olen melko varma, että Aisan kuvi voisi hyvin hyödyntää tuossa nimenomaan, kun niin kuin sanoit, tai niin kuin tavallaan siinä tilanteessa, että jos kun jo tiedetään, että joku tapahtuma on jossain tai on tulossa tai on juuri ollut, niin tavallaan siihen Aisa pystyisi kyllä toimittaa niin kuin nopealla vasteajalla sitten dataa tästä alueesta, joka sitten voisi joko niin kuin toimia niin kuin todentavana datana tai jonkinlaisena niin kuin tämmöisenä täydentävänä datana ehkä sitten siihen alueeseen. On kyse sitten niin kuin, no tietenkin toinen noin leva-alueiden monitoroinnit tuommoiset, niin en ole varma, kuinka hyvin sitä meidän teknologialla pystyy sieltä niin kuin määrittelemään, mutta tämmöiset niin kuin luven sulamisjutut tai vaikka tämmöiset tietenkin nämä tämmöiset niin kuin tulva tyyppiset asiat, niin siinä etenkin niin pystytään niin kuin vaikka semmoista niin kuin ennen ja jälkeen kuvaa tai sitten pelkästään sitä niin kuin jälkeen kuvaa, että jos haluaa niin kuin yrittää saada tietoa siitä, että mikä se niin kuin sen esimerkiksi tulvan aiheuttama mahdollinen niin kuin mitä se tulva on aiheuttanut siellä maastossa tai missä sitten olekaan, niin tämmöistä varmasti niin kuin pystyy Aisain kautta niin kuin saamaan aikaiseksi. Joo. Tämä olisi käytännössä toi, mitä viittasit esimerkiksi näihin pintalevajuttuihin ja muihin, niin normaalille kansalaiselle tämä olisi ihan tietysti jotain, jota hän ei tiedä, että minkälaisella satelliittiinstrumentilla tietynlaisia juttuja voisi kuvata ja millä saisi tarvittaessa sitten jotakin esimerkiksi tulvatietoja tai muuta. Ja se ehkä ei olisi myöskään niin kuin pelkästään se kuva, vaan siellä olisi sitten tämä tulkinta. Ja sitten tähän tarvittaisiin niin kuin selvästikin niin kuin porukoita, niin kuin esimerkiksi Syke ja Tulvakeskus, jotka tietää, että minkälaisia palveluita tänne kannattaa tehdä ja muuta, ja sitten me tarvittaisiin varmasti jonkinnäköinen niin kuin järjestelmä, tämmöinen integraattori siihen väliin, joka sitten erilaisiin tämmöisiin niin kuin käyttäjätarpeisiin pystyisi sitten tekemään semmoisen järjestelmän, jolla tavallinen kuntalainen tai joku kunnan ympäristötoimen tai joku haltija tai sitten pelastustoimen porukat tai muut voisi sitten ehkä tehdä semmoisia niin kuin omia pyyntöjä ja muita, jotka siis tulisi heille ymmärrettävällä kielellä ja sitten toisaalta siellä noudatettaisiin niitä
tavallaan tämmöisiä tilauspuitteita ja muita, että niin kuin pelkästään vapaaehtoisilmoituksella ei lähti satelliittikuvan tilaus, mutta sitten niin, saattaisi esimerkiksi jostakin kunnan päätöksellä jo lähteäkin. Ja sitten tällaista, että kun näitä varmastikin aika paljon tulisi jatkossa tämän, nimenomaan tämän Copernicus-ohjelman kautta, eli kun tässä nyt suurin ikään kuin tavallaan taustavaikuttaja tässä esimerkiksi FP-kupissahan on sen, että kun meillä on tämmöisiä erilaisia datalähteitä, niin niitä sitten nimenomaan käytettäisiin, niitä saataisiin käyttöön, niin sitten saataisiin tästä hankittua sieltä fiksulla tavalla niillä prosesseilla, mitä Copernicuksenkin ympärille tehdään, nyt sitten sitä dataa sieltä niin kuin satelliitilta asti sitten sille käyttäjälle semmoisella tavalla kuin mitä se käyttäjä tarvitsee. Eli tähän tarvittaisiin niin kuin aika monta erilaista toimijaa, joille tässä ikään kuin yhteistä alustaa koetettaisiin tehdä. Kyllä, kyllä, nimenomaan, joo. Joo. Mites, mites Jaana tai Isabel, miltä tämä kuulostaa nyt teidän korviin tämä kokonaisuus? Spatine on niin kuin yli, tai no tämmöistä, että ehkä mietitte tätä se Arctic Passionin kautta, niin että tässä on nyt tämmöistä erilaista toimijaa. No ehkä jos mä aloitan eka ja Isabel voi sitten jatkaa, mä vähän niin kuin laajemminkin mietin, kun ehkä ihan sen projektin kannalta siis tuli mieleen, tuossa taisi joku sivutakin just esimerkiksi tätä maatalouspuolta ja mulla tuli ihan mieleen ihan tämä tukiasiakin, jossa ollaan siirtymässä tähän tekoälyn käyttöön ja koneoppimiseen ja viljakasvien tulkitsemiseen, mutta sen jälkeen ikään kuin myös voitaisiin tämmöisillä tietyillä havainnoilla, ei viranomaishavainnoilla, todentaa tämmöisissä vähän ongelmatapauksissa, mistä pitäisi saada varmistus, että onko asia niin kuin on ilmoitettu vai onko jotain muuta, niin tämä voisi olla siinäkin yksi vaihtoehto. Sitten minulla tuli semmoinen kysymys, nostit tuota ruoppausta tuossa, niin on yksi. Olen myös semmoisen asian äärellä henkilökohtaisessa elämässä ja siis luvat on ja muuta, niin että jos joku ikään kuin huomaa tämmöisen, siis siinähän oli se, että saattaa sitten triggeröidä sen, että sitten esimerkiksi ELY-keskuksessa joku katsoisikin sit satelliittikuvilta vähän tarkemmin, jos joku tämmöisen ilmiön sitten siellä paikan päällä tai naapurista ilmoittaa, niin varmaan siitäkin löytyisi. Ja mä muistan, että me tehtiin muutama vuosi sitten Ruotsiin tähän rakennettuun ympäristöön liittyvää semmoista isompaa selvitystä. Ja mä muistan, että siellä oli ainakin tavoitteena tämmöinen, että jos näkee, että naapuri tai joku siellä tekee jotain toimenpidettä metsään tai johonkin, niin ikään kuin pääsisi myös sit sen kohteen kautta katsomaan niitä, onko luvat kunnossa, ettei tarvitse pysyn kanssa mennä. Et mulla tuli monenlaisia tämmöisiä asioita nyt mieleen, että mitä erilaista dataa sit voisi kytkeä niin kuin tämän perusteella. Joo, tällä hetkellä siis se samainen alusta, jolle tätä tehdään, niin itse asiassa Suomessa vastaanottaa näitä niin kuin, tavallaan ilmoituksia, kun erilaiset hankkeet on valmistuneet. Se johtuen nyt siis byrokraattisista syistä ja sitten näistä lakisyistä, niin Suomessa on ruoppauksiin tarvitaan niin kuin lupa vasta tietystä koko luokasta eteenpäin. Ja sitten niin, mitä me ollaan havaittu näistä satelliittikuvien käytöstä, niin että se on itse asiassa parhaimmillaan silloin, kun meillä on näitä semmoisia suuria hankkeita. Eli tässäkin tehtiin jotain väyläruoppausta sillä, että siellä on ihan oikeasti sitten paljon sitä maatavaraa ja muuta, jota siirretään tuolla syvän veden alueella ja muuta, niin nämä saadaan sieltä kohtuullisesti esille. Ja nyt ideahan näissä on se yhteiskäyttö, että aina kun me tehdään esimerkiksi tästä joku tämmöinen niin kuin havainto, niin me saadaan tuon datan avulla semmoinen uniikki identifikaattori yhdellä tavalla tälle ilmoitukselle, mitä meillä tulee tässä satelliittikuvasta, että siellä on tämmöistä jotain havaittua, ja sitten me saadaan toinen identifikaattori sille niin kuin tavallaan hankkeelle, joka tänne on esimerkiksi ilmoitettu. Mm. Että tavallaan niin kuin tämän seuranta-alustan avulla näitä voidaan sitten yhdistää toisiinsa ja järjestää sitten tämmöisiä palveluita, jotka on sitten näitä niin kuin, niitä erilaisia käyttäjätarpeita varten sitten, että siellä on tämmöinen yhteinen
yhteinen paikka, jossa näitä käytetään, ja sitten niin, tai yhteinen paikka, josta se data tulee, jonnekä ne ilmoitukset tulee, jossa se datan muoto määritellään, ja sitten niiden päälle voidaan sommitella tämmöisiä yhteyksiä. Joo, mutta siis se, mikä minusta tässä on niin kuin hienoa, että tässä tulee ikään kuin tämä tarvepohjaisuus, ja sitten sit niin kuin osoitetaan mistä ja milloin ja muuta. Eli jo mietin ihan kanssa tätä, että kun ajattelee näiden vesien ja merivesienkin niin kuin tilaa, niin sitten, että jos halutaan tietyltä alueelta, että se on paljon helpompi sit itse osallistua vaikka kansalaisena, kun tietää, että tähän on nyt tarve tai muuta. Niin minusta tämä on tosi hyvän kuulonen alusta, ja nimenomaan nyt tämä ehkä tulee toi niin kuin toi tieto asiasta ja sitten tehdään jotakin, niin tämä on musta tosi hyvä ketju tässä. Joo. Ja meillä nyt siis marssijärjestys menee tässä hommassa suunnilleen sillä tavalla, että me ollaan tätä HISPiä tehty nyt pidemmälle. Eli meillä on nyt, niin kuten näytin tuolta, niin että nämä on näitä meidän aiempia demojärjestelmiä, joista sitä dataa on siellä avoimessa rajapinnassa jo näkyvissä. Siellä on tällaisia erilaisia esimerkkikuvia näistä jutuista, ja sitten tämä, että millä me saadaan meidän tarkka käyttöliittymään tuo HISP toimimaan paremmin, niin se nyt tässä valmistuu. Meillä on tämän tarkan kanssa muutenkin uudistustyötä sillain, niin mä en itse, tässä vaiheessa on itse varmaan aina hyvä antaa tämmöinen avoin kommenttimahdollisuus nyt sitten Hannalle ja Hanna-Riinalle, ja oliko meillä keitäs kaikkia muita. Otsokin täällä taisi jo jonkin sanoa, että sä vielä omaa terveistä tästä, niin periaatteessa tätä tekniikkaa tässä nyt sitten kehitetään, ja meillä on toi vanha demo tuolla taustalla, ja sitten niin kun pitää miettiä, että mitä me demotaan sitten uudessa vaiheessa sitten kesällä, ja kesäksi järjestää sitten keväällä ja kesällä sitten kokeilla erilaisia uusia juttuja tässä nyt koskien esimerkiksi järvien jäätymistilanne on semmoinen, joka on siellä Arctic Passionissa pinnalla, niin se on todennäköisesti se yksi juttu, jolla tätä kokeillaan, ja toinen on sitten niin pintaleväseuranta ja niihin liittyvien esimerkkikuvien julkaisu ja muu, niin mutta tässä vaiheessa voidaan pitää ehkä semmoinen pieni avoin kommentointipuoli hetki myös sitten niin kuin Anna-Riinan ja Hannan puolesta, että jos te haluatte sanoa tähän jotakin pointteja, onko mulla jäänyt jotain kertomatta? Aika kattavastihan sä oot kuitenkin kertonut jo tässä, että en mä tiedä, onko mulla lisättävää. Ehkä sitä aikataulua tietysti on hyvä sitten vähän täsmentää jossain vaiheessa. Että. Joo. Sä ehkä, en tiedä, haluatko sä luonnehtia, että ollaanko me tuossa vuodenvaihteessa jo sen tarkka Peetan kanssa semmoisessa, että se olisi niin kuin, että me haluttaisiin sitä demota jollekin porukalle. Niin, siis varmaan pitäisi tarkan puolelle nyt nuo julkaista tuolta meidän testijärjestelmästä, niin se vaatisi nuo lomakkeen kyllä viimeistelyä, ja sen joo, varmaan nyt on sinun ja Anna-Riinan hommi varmaankin, mutta se, että niitä täytyisi vähän selkeyttää ja tässä helpokäyttöisyyttä lisätä niihin. Joo, tämmöisellä yleisellä tasolla voi siis kommentoida, että meillä on siis Syken omassa devaus-käytössä tällä hetkellä tämmöinen tarkka beta siellä, jossa jo me ollaan asennettu juttuja sinne vähän toimimaan, mutta ne ei näytä siltä, miten ne tulee näyttämään lopullisesti, että niitä ei ehkä tässä vaiheessa kannata. Anna-Riina, me ollaan niitä lomakkeita vähän katsottu siellä ja sitten vähän etitty näitä tämmöistä, että me tehtäisiin tämmöistä demosettiä näistä HISP-aineistoista. Haluatko tästä itse mainita jotain vai tuliko se jo tuossa? No ei, mulla ei ole ehkä nyt sen suuremmin tässä kohtaa lisättävää. Että. Joo, hyvä. Ja itseäni täydennän vielä sen verran, että kuten mainittiin, niin tämä on koneen luottavan rajapinnan takana nämä niin kuin kysymykset. Ja kysymyksiähän kuuluu tietysti myös kieli, että tuleeko ne suomeksi vai ruotsiksi vai englanniksi vai saamen jollakin kielellä tai muuta näitä, niin tätä juttua ollaan myös vähän kehitetty viime aikoina,
Ja siis meillä on tämmöisiä rakenteisia JSON tiedostoja, joiden avulla se käyttöliittymän kieli ja ikään kuin se merkitys näille eri lukuarvoille siellä sitten määritellään, niin sekin itse asiassa ilmoitetaan tämmöisenä ikään kuin annotaationa. Eli meillä on se tietty yksi havainto, tietty ilmoituspalvelu, joka tunnistetaan tuolla service codeilla, ja sitten service codea vastaan voidaan tehdä useampi tämmöinen niin kuin rakennemäärittely tai rakenteen sen kielisyyden määrittely. Ne on kaikki samanmuotoisia niin kuin kysymyspattereita, mutta sitten siinä se kieli voi vaihdella, ja sittenhän se kieli voi vaihdella paitsi Suomesta ruotsiksi myös niin kuin asiantuntijoiden käyttämästä kielestä ja niistä ohjeista, vaikka sitten juttuihin, jotka olisi tarkoitettuja vaikka alakoululaisille. Mutta tämä on nyt sitten niin kuin tavallaan semmoista sitten sitä jatkokehittelyn puolta, ja näistä osa ehkä ei ole semmoisia, joita kannattaa niin kuin tähän julkiseen käyttöön ikään kuin julkaistakaan, jos ne on semmoisia, jotka on niiden tätä rajapintaa käyttävien palveluiden ikään kuin sisäisiä tavallaan toimintoja. Esimerkin näkee täältä vesi.fi:stä, niin että siellä niin kuin on kanssa suomenkieliset tekstit, mutta niitä on pikkusen niin kuin tavallaan muutettu ja lyhennetty sen takia, että se mahtuisi kätevämmin siihen käyttöliittymään. Ja ideana on sen, että me voidaan niin kuin varmistaa ja tsekata sillä, että meillä on tiettyjä palveluita, joita näytetään kansalaisille, ja niiden se sisältö pitäisi vastata sitä, joka sinne on tekstinä määritelty. Ja nyt se on sitten vähän sopimuskysymys ja testauskysymys ja muuten, että onko se niin kuin Syken erikoissuunnittelija Pyhälahden käyttämä kapulakieli nyt kaikkein parasta niissä käyttöliittymissä se kieli, vai onko sitten jonkun muun tekstimuotoilut parempia, ja erityisesti pysyykö se tiedon ikään kuin sisältö sitten samana siinä. Mutta näihinkin on olemassa tämmöinen järjestely. Mä ehdottaisin nyt, että me voitaisiin päättää tämä tallennus täältä kerralta ja sitten vähän ehkä keskustella sillä, että minkälaisia juttuja tässä haluttaisiin tehdä lisää. Että tämä tallennus on nyt siis menossa tähän niin kuin yleiseen jakoon, kuten että halutaan jotakin nyt erityisesti korjata tai muuta, niin katsotaan sitten lisäksi, mutta eiköhän tässä nyt ollut jo viestintää tällä kerralle. Mä katkaisin tämän nyt. Kiitoksia.